Hyvä. Älkää nyt ainakaan säästäkö, jep, se on mitä ne sanoo siellä, hitto. Älkää ruokiko lamaa nyt yhtään, hei. Mä puristan rattia edelleen aivan kohtuuttoman paljon, mä sattuu sormiin. Hyvä. Sitähän se uuden EK:n tuleminen oli mulle niinku lahja. En mä tiedä, mä tykkään kaikista eniten tässä rallin ajamisesta tässä pelissä, vaikka tääkin menee nyt näköjään mettään. Ei mennytkään, hitto lähellä oli. Mut se, että tähän oikeesti tuli uusi EK, ihan hullua. Miika vaan tuskin ykköseksi, mutta ainakin ekalta pätkältä tulee, jos en mä nyt ulos ajat tässä vielä lopussa, niin tulee kyllä hyvä aika. Vaikka auto ei nyt ihan optimi ole, kuten huomaatte, niin mun ei oikeesti kannata nelosta lykätä sisälle tonne vaihteistoon. Johtuen siitä, että välitys on vaan sellainen kerta kaikkiaan, että kolmosella vaan jaksaa vetää. Ja mieluummin sitä vetää yläpäästä niinku. Nyt voi jäädä joku alle kyllä. No ei se mitään, kato se kuuluu ralle. Oi, tiesi kyllä. Hän tiesi kun tuli kattoo. Maaliin tultiin, katsotaan aika. Hän tietää kyllä, hän tuli kattoo ralliin, tässä on omat riskinsä. Me tultiin maaliin sen jälkeen, ei toi ulosajo. Tai ei oo tappo, no joo, on se aina tappo. Oli se rallista, ei. Voi vitsi. Mitä te veikkaatte, tuleeko Suomelle tänään toista mitallia vielä tältä päivältä? Nyt mennään kattoo tiekirja sitten. Kyllä tosta nyt ihan hyvä aika tulee. Joo, äläkää menkö IRL-ralliskaan tommoseen paikkaan. Toki nykyään varmaan vähän katsotaan tarkemminkin, että missä ihmiset seisoo rallissa kuin ennen, että tommosesta paikasta varmaan tulee joku aika äkkiä häätämähän hittoa. Siellä on toi ampumahiihto naisten 7,5 kilometriä ainakin tulee tänään muistaakseni. Niin sieltähän voisi mitalli tulla. Se on ihan potentiaalinen. Mitalli KHD. Ja katsotaan sitten tiekirjasta. Ei oo kovin kierrosherkkä kone, tää on ihan vakioauto. Ja käytetyissä on siis kasattu vielä, niin. Ei, no. Naiset harrastavat ampumahiihtoa. Ei noin miten kamalasti sen muotoilit siellä. Mitä hittoa? 604, ei se ollutkaan yhtään niin hyvä kuin mä luulin. Eilen lähtiin 552, eli 10 sekuntia nopeammin. Jossain me jäätiin nyt kyllä. Mutta kyllä toikin niinku toi riittääkin top 5 toi aika. Nyt kakkospätkälle sitten kaikki mitä pitää. Kaikki mitä löytyy, se on vaan hiton hankala tosiaan ajaa tällä. Et kävi tässä miten kävi, niin melkein me ajetaan vaan tää viikonlopun rallit läpitte. Otetaan ne palkintorahat eli 0 markkaa. Ensi viikolla tehdään vähän keikkaa ja tilataan uudet osat. Viritellään tää auto kuntoon ja... Ei se... On se nyt ihan... No en tiedä kyllä. Ei tarvitse Suomessa kyllä mitenköhän hyvin mahtaa Suomessa elättää itsensä tommosella touhulla. En tiedä, vähän niinku, sen takia varmaan se menestys onkin mitä on, kun ei sen niinku periaatteessa, en tiedä. En tiedä kuinka ns kannattavaa se on olympiahiihteenäkään. Pitävät sillä hauskaa, lopeta niin. Ei. Mutta tähän ajattelen 5.20. Pihlis, herra jumala! Herra jumala! Tää on ihan hevon paskaa. Kyllä! Pihlis 50 kuukautta, se on puoli vuosisataa! Ja tämän kunniaksi mennään viimein pelaan Pihliksen kanssa Overwatchille. Kiitos kaikille kun katsoitte My Winter Caria. Mä menen kueen pikkuhiljaa peliin. Valtava kiitos Pihlikselle! Ai että. Ja oikein hyvää Valentinon nimipäivää sinne. Ai että. Kyllä just wanna have fun, jep. Ei vaan, kyllä se oikeesti hei. Oikeesti on hieno juttu, joo. Mut hei, kiitoksia Pihliksen. Puoli vuosisataa. Ja kyllä meillä kova homma tulee repiä tuolta toi aika. Kova homma tulee repiä toi aika, että ihan hirveän helpolla ei päästä. Hirveän helpolla ei päästä. Me emme pääse. Hirveän helpolla. Pakko kojaman Elinalta joka päivä huolissa jotain tulihan saa, jos yleensä maailmankuppiosuus jotakin saa. Niin luulis nyt, että saa, mutta mä en oikeesti tiedä. Musta vaan mietin sitä aina, että onko se semmonen niinku...
kuinka niinku uravaihtoehtona kun miettii, niin onko monella sillä, että menee muut jutut sitten edelle sen takia, koska kun miettii, että millainen määrä vaikka just Norjasta ja Ruotsista tulee noita. Koska kyllä meillä on samat olosuhteet täällä on, mutta jos kannattaako täällä oikeasti panostaa sille samalla lailla. Minkä tällä kaudella pelkästään 229? No joo, ei se nyt kyllä. Lopetan nyt Patrick. No joo, no kyllä näköjään eihän mulla ole mitään tietoa tosta asiasta. Mä vaan mietin sitä just silleen, että mikä meidät erottaa niinku just Norjasta ja Ruotsista, koska me ei ihan oikeasti tiedä. Ja onko se just, kun niitä on ihan hitosti niitä hyviä niinku molemmista maista hiihtäjiä. Että onko se vaan, että mistä se tulee se ero, miksi se täällä niinku kukaan haluaa. Niin raha, onko se vaan niin, että niiden kannattaa panostaa siihen niinku periaatteessa urana siihen hiihtoon? Mutta toki joku Minkkinen ja tämmöiset näin, niin onhan ne tietenkin silleen niinku top of the pyramid, jos näin voisi sanoa. En mä nyt väitä, että joku hiihtäminen on joku pyramiidi, mutta ne on siellä huipulla. Että onko se sitten sillä, että jos sä niinku vähän harrastelet sitä. Niin oli joo, laittomat voiteluvälineet, mutta mikä juttu se oli, että jotenkin sanoi, että ne sai käyttää sitä. Mä jotenkin ymmärrän, että mä en ymmärtänyt sitä, mikä juttu se oli. Miksi kukaan 18 vielä haluaa päästä varmasti urheilusta saamaan 10k apurahaa? Mutta mitä ne saa vaikka Norjassa sitten? Harrastelijamäärä, siinä on paljon enemmän hoiheessa tapahtumia höntsäkilpailuja, enemmän porukka, mitä ostaa huippuja. Se on pärjää hyvin nuorten kisossa, mutta ei rahassa ero siinä kohtaa, kun pitäisi sitä ammattilaiseksi. Mutta on vielä kovia omia tuloja. Niin, en mä sano, että hiihtäminen on tommonen huijaus, mutta ne ei ole vinkki, ne myy e-kurssin hitto. Minulla on tietoja koko paljon Monte-Carlo rallia, Kenian rallia, Ruotsin rallia, Suomen rallia. Aha! No kerro mulle se tieto sitten, kun se tietokerta on. Puoli tuntia vielä seuraavan pätkän lähtöä, täällä odotellaan. Eli kun pari minuuttia. AMV, hyvää ystävyyttä ja helostia myös sinne. Mut niin, sitä vaan mietin, että miten paljon sitten justiin samassa asemassa oleva norjalainen vaikka niin kun Kotsonit vaimolle. Joo, se oli kyllä vitsi. Täytyy sanoa, että saatoin itsekin hakea Kotsonet tänään tänne mulle ja Venlulle, että taidettiin tehdä ihan sama peliliike tänään. Voiko sitä parempaa niin kuin ystävänpäivä periaatteessa laajaa ollakaan, kuin että saa Kotsonen. Se on kyllä semmoinen juttu, että siinä kana-avokado Kotsonen oli meikällä. Laita Olympikosta miljoona nopeasta puolia prosessista 300 k. Niin. No niinhän se sitten vähän on, että jos sä sen kullaiset repäset, niin sä oot niinku set for life. Että kyllähän se niinku periaatteessa mutta en tiedä sit. Kyllä mun mielestä voitais vaikka, en mä tiedä. Älä nyt viitti LKPO sanoa noin. Avokaato. Ja kyllä avokaato, kyllä. Se on perus minkä johtanut kilpailijasta erikettä. Niin. Mä just kun se kuulosti siltä siinä uutista, niin oli nimenomaan lupa. Että se vähän. Mutta miksi se sai sen luvan? Sitä mä en tiedä. Ei tuntu missään budjetissa, jos semmoinen tavoite, että se jos aikuissa niin tarvii näin. Niin, ei se tarvii mitään mut miettiä. Sen kun panostat siihen, se tulee sieltä, niin sä oot set for life hitto. Ostiko paljon Kotsonen? En ole ostanut Kotsonen Klarnalle valitettavasti. Se olisi ollut vielä parempi. Ikävää kun ystävänpäivä Kotsonen takia alkaa tulla Lindorfilta hitto kirjettä postilaatikkoon. Romanttinen Kotsonen mies, jep. Hei, samoin Mikko Juhani sinne oikein ystävänpäivää myös sinne. Oikein ystävänpäivää. No niin. Sama lupataikana maailmankurssin välillä. Norjalaisuus valmistaa. Nimen järjestää sitten tietysti muita joukkueita. No niin. No tyhmä juttu joka tapauksessa. Mut mä ajattelinkin, että kun mä ihmettelin, kun mä luin sitä uutista siitä, että niillä oli lupa. Ja sitten mä ajattelin, miten se olla kielletty, jos siinä on lupa. Että vähän on outoa, se saisi vain niin. 3+3 jäähyllä, siellä on tulista porukkaa. yksi Kotsoneni ulosottoon, jep. Se on kohta hitto. Me voitte katsoa, missä meikä asuu tuolta huutokauppa.comista, kun ulos mitataan kämppä heti saman tien, kun Kotsonen unohtu maksaa. Samoin Sannukuori sinne. Miten Sannukuorella menee siellä ystävänpäivänä? Niin mökkitontti, totutipuntti. Ei voi unohtaa tommoista. Ei sitä Ruotsissa välttämättä mökkitunttia saa. Toki voi itse ostaa sit semmoisen kun haluaa, mutta se ei ole sama asia. Ulos mitataan Kotsonen. Lopeta nyt viisi, kun toi ei ole totta. Meillekään usko, että toi on totta. Se on hieno ajatus. Se on hieno ajatus hitto. Se on kyllä kamala hitto, että pari kuukautta menee, niin alkaa Lindorfin kirjeet tipahtelea hitto, kun ystävänpäivänä hakee hitto Kotsonen.
Tuleehan sitä rahaa sponsorilta ei tuu Suomessa, mutta muualta saa. Pitäis laittaa joku verohyötyfirma noista rahoista, että sponssaa urheilta. Niin, toi on kyllä totta, että miten se muuten menee? Eikö se jokin, no mut, niin, onko se verohyöty? Kyllähän se firman kuluksi varmasti saa, kun sponssaa urheilijaa. Mutta siitä olisi jotain konkreettista hyötyä silleen muuta kuin se, että se raha vaan niin lopeta heti. No niinhän se kyllä joo, hyvä eihän se kannata sijoittaa sitä pääomaa kerralla tuommoiseen isoon hankintaan. Kuka on Suomen sosiaalismedia eniten parhaiten haltuun ottanut urheilija? Kuka on vähän niinku somevaikuttaja urheilijasta? Kuka oli? Joku voi tehdä laskelman, että jos sen sijaan, että olisi maksanut kerralla sen parikymppiä, niin se olisi sijoittanut, niin kuinka paljon olisi kannattanut maksaa osamaksaa? Selänne, lopeta heti. Juha Mieto, toi on kyllä totta. Kimi Räikkönen, lopeta nyt. Siis tämmönen perusurheilija, ei pitäisi tosi supertähtiä. Seppo Rähty, Palander, lopettakaa nyt, kun ei tarkoita. Se on kyllä totta. Mikäks Emma Tainen on tullut hyvin somen haltuun? Niin mä veikkaan, että toi korostuu kyllä vielä enemmän tulevaisuudessa. Tuo merkittävyys. No niin. Koska siellä on niitä tuloja kuitenkin sponsoreitten kautta merkittävästi niin kuin jaossa. Hei Aketski! Menisin supata jonkun nätin naisen, mutta tähän oli kiitoksia! Kiitoksia, kun täytyy muistaa, että kuitenkin, että mikä on tärkeintä elämässä. Ja totta kai visuaalinen puoli on tärkeää myös, mutta se, että jos se... Kun täällä tää pelaaminen on niin kaunista, että mä oon kuitenkin aika pieni osa tätä ruutua verrattain, niin miettii, että tässä on enemmän ehkä sitä kauneutta 4 metrillä. Niin, Matti oli sometähteinen some, se on ihan totta, mutta ehkä se julkisuus ei ollut... No ei, tavallaan se oli just se, millä tehtiin siihen aikaan, ehkä sitä fykyä sieltä Seiskan kautta ja näin, mutta... No niin, hyvä. Nyt keskitty. Full focus. Tästä tulee mun paras tähän mennessä kyllä. Ihan selkeästi. Tähänkin voisi olla vaikka kuinka paljon lujempaa. Ei vaan saa liikaa actionia tähän kohtaan. No niin. Kiitos Jassi, se on kyllä tietenkin kunnia tietenkin toki ja siitä niin jarrut lukko. Oho. Hyvä. Mitä kun Jallis somettaa? On kyllä varmaan vähentänyt. Ja full focus, se on kyllä Prisman parkkipaikalla hitto. Sinne Pepsi Max 24 päke pitää mahtua, niin se aika täyteen tulee. Nyt mennään kattoo, sit tuliko Rittikö. Oli kyllä paras EK2 tähän mennessä. Aivan ylivoimaisesti paras. Noin. 94 Monte Carlo rallia. Eikö 94, joo. Onko mukaan jotain Puolan rallia järjestetty enemmän kuin Suomen ralli? Eikö Suomen ralli ole käytännön aina ollut hitto kisakalenterissa? Niin, tier 3 ihan ulkonäköisyyttä. Jep, se on se simppaus, se on paha vaiva. Se on se, kun se tulee päälle, niin se on vaikea päästä sitä irti. Sannu kuorisi tää ratti. Siis oikeesti voin sanoa, että jos pelaa jotakin autopelejä, jotakin tämmösiä autopelejä, niin tää ratti on ihan ehdoton hankinta, koska se niinku periaatteessa... Se on aivan eri juttu. Niin, se on kyllä vähän silleen, että... No mut se täytyy sanoa, että hän tekee sitä vaan rakkaudesta lajiin silleen, tiedäkö, koska hän mitä sitä hyödyn nimenomaan. Päinvastoin vois sanoa. Hän haluu nyt, no ei no sen kun... Joo, mut ne on vaan aina ne, joo. Asiat välillä sen niinku, no niin. Mä näin unta yöllä, että Pauli kysyy, kuinka Jytsistä haluaa lähteä viemään juontoja kauppaa kello 1 yöllä. Oi, toi oli kova uni. Mä oon käyttänyt aivan liian vähän chattia työkaluna mun elämässäni. Joo, padilla kyllä. Toki padilla tätä...
pystyy pelaamaan oikeasti aika hyvällä tasolla. Uuden näppiksen, sullahan on joku hitto 450 € näppäimistä. Onko jälleen käänteinen ostokrapula iskenyt, kun ei ostanut mitään hetkeen vai mitä hittoa? Sulla on hiton kallis hieno näppäimistä. Puolaralli on tänä vuonna FIA Europe Rally Championship. Okei, mä en tajua tosta mitään, mutta niin tarkoitatko sitä, että Puolaralli tai jossain höntsäkisoissa? Miksi mä miesten urheilutähtiä sit somella saat brändirooliset tehdä parissa vuodessa? Jep, kuinkahan kauan on kyllä jatkunut, kun musta tuntuu, että se on kyllä ollut niin monta vuotta, että en tiedä kyllä. En tiedä, hänen niin ei mitään hyötyä ole niin periaatteessa. En tiedä, no mut uskomaton juttu kieltämättä. Mut joo, lähdetään meneen katsoa tuloksia. Ei hitto riittänyt omat. Ei se nyt kaukana ole, mutta voidaanko vielä tiristää meille EK2? Ei 3. Kokonaisrallin ajassa lähdetään tavoittelemaan. Roilla teki tämän ja aikoista ja hävisi inspiraatio. Nyt sulkoisia, ketä innostunut tekemään, niin sillä on sama tyyli, voitte vasta tehdä kuin pakko. Niin se on, niin no itellä on ihan, no siis täytyy sanoa kyllä, että toi tyyli tehdä asioita on myös ehkä itellä vähän voin samaistua aika paljon asiaa. Mutta sama on miettinyt minäkin asiaa, että voihan se olla, että ihan oikeasti jos hän on kirjoittanut ton auton osasysteemin uusiksi. Kun jos sä mietit, mä en itse ole mitään peliä koskaan tosissani tehnyt, mutta jos sä mietit tämmöisen pelin tekemistä, niin kyllähän se nyt on aika hiton tylsää ja puuduttavaa vääntää jotain hiton uutta niin kuin auton kasaussysteemiä. Verrattuna siihen, että sä teet niin kuin rallin, uudet rallipätkät väännät tonne, se on kivaa varmasti. Mutta sitten jos sun pitää tehdä jotain, niin kokonaan toi auton kasaus rakentaa uudestaan, niin mä voin vaan kuvitella millainen niin debukkaaminen, niin ongelmien ratkonta, ihan hiton varmaan puuduttavaa. Ja sitten niin ihan varmasti voi motivaatio mennä helpostikin, ei varmaan välttämättä jaksa hirveästi niin vääntää sitä. Mutta sitten kun se on nyt tehty, peli on tässä kunnossa, niin nyt voi niin vaan lisätä kaikkea, mitä oikeasti haluaa niin tehdä. Oi vitsi. Se niinku aidosti haluaa tähän peliin tehdä. Et nyt kun tää niinku on jonkinlainen kuori olemassa, missä toimii ne asiat, mitkä täytyy sit toimia, niin kaiken kivan takia. Mutta on kyllä samaa mieltä, että on niin paljon tullut näitä just tämmöisiä kivoja juttuja tähän päivityksenä ihan superlyhyessä ajassa. Ihan pitää käydä tililtä nostaa vähän fyrkkaa. Rally M-sarjata nykyään oikein arvosta, kun suosakojaa MM-sarjaa. Niin. Aivan nytpä ymmärrän jo sitä KPH, mikä juttu. Jep, mutta kyllä justihin. Ite on tosit vähän Unityn leikkinyt huvikseni. Ihan vaan läpällä. Niin kyllä tuommoisten monimutkaisten mekaniikkojen rakentaminen, niin kun sellaisten yksinkertaistenkin mekaniikkojen tekeminen on ollut. Toki mulla mitään niinku osaamista taitoa pohjalla on sille pelin tekemistä tai mitään, mutta siis on se vaan hitto. On semmonen vaan niinku just semmoista niinku pääseinän hakkaamista. Uudelleen aina kun huvittaa. Ai vitsi. Onko se joku peliprojekti tai joku tommonen, mikä on ihan julkista, vai teetkö sä vaan ihan omaksi iloksesi jotain? Kyllä, joo, siivoutuu kaljapulloista, kun probleemi katoo. Nyt täytyy joo, mä luin Kiina monta kertaa ton viestin ja mä oon samaa mieltä, tai sit mä oon eri mieltä, mä oon ihan varma vielä. Nyt meidän pitää käydä siellä kaupaan, mutta pitää katsoa, että mä sammuttaa tätä autoa väärin. Mihin aikaan mun lähtö edes oli toiselle päin? 3, mä rupesin vaan paasaan tästä pelistä. Mutta niin, meidän pitää ottaa uusi petsi. Me ajetaan vielä pätkällä 2 hitto tonne top. Eikö anteeksi pätkällä 3. Niin huvikseni teen, joo. Joo. Noin. Kyllä ei. Ajetaanko EK3 top 15? Eli ajetaanko rallissa? Eli nyt oltiin 30 sekuntia top 15 jäljessä. Voidaanko me ajaa se pätkällä 3 kiinni? Ehkä me voidaan. 30 sekuntia pitäisi vähintään parantaa. Moni alkuun kuvittaisi vaatii niin erikoista ajattelua kuin muu ohjelmointi. Niin. Ja justiin joku, että miten? Se on niin vaikea selittää, että esitetään jääkaappi. Niin ei se ole vaan sillä, että siellä on joku jääkaappi, jossa on ovi, vaan sun pitää niinku miettiä kaikki vitsi, että missä on se alue, mikä siellä pysyy kylmänä ja miten se toimii, että jos se jääkaapin ovi on auki, että se karkaa se lämpö sieltä ja sitten tämmönen jääkaapin mallintaminen, ylipäätään 3D-mallintaminenkin on kyllä semmoista hommaa, että
Mä en ymmärrä sit mitään, mutta kyllä siitä jotain aina tulee pihalle, jos sitä oikeasti haluaa tehdä. Siis niinku se on just semmoista, että kun mä vaikka mietin, okei, mun pitää nyt mallintaa tällainen näin, just johonkin omaan hassutteluprojektiin, niin kyllä sitä saa tehtyä, mutta se vaan se on vaan niin kuin, se tuntuu aina siltä, että siinä ei ole mitään logiikkaa ja järkeä siinä Blenderissä. Et se tuntuu, että se tulee tuurilla enemmän pihalle se, mitä sitten loppupeleissä haluaa. Ja se on myös semmoista, minkä mä todellakin haluaisin oppia, koska mä koen siitä, että 3D-mallintamisesta olisi niin kuin, sä pystyt tekemään vaikka mitä hauskaa, se olisi hyvä siinä. Se vaan olisi hyvä siinä, mutta se jatkuva tutoriaalien tuijottelu ja semmonen, että ei toi voisi ottaa pois päältä ehkä hetkeksi aikaa. Jep, kaikki on itse tehty. Mä ymmärrän se asset flipin houkuttelun, mutta kyllä mä tykkään enemmän niinku ehkä siitä, että kaikki on vähän itse tehdyn näköistä. Tykkään enemmän ehkä siitä. Tohan se, kyllä mä ymmärrän, että se on aika vaikea lähteä siitä tekemään jotain assetteja, jos se saa ostettua, joku puut saat ostettua vaikka jostain Unity-storesta. Niin, jep. Et se ei oo vaan, niin se on jotenkin niin, se vaatii sellaista ajattelua itse, että pitää ottaa niin monta eri asiaa huomioon. Niin monta asiaa. Vaikka justiin on valmis fysiikkamoottori, niin joutuu silti hitto ottamaan. Ei ollut myöhäisiä matoja, pelattiin kiukkusuussa sitä Geoguesseria. Mutta ajattelinpa, että sitten niitä matoja voisi pelata. No huomenna nyt todellakin pelataan niitä, mitä siitä on ajattelemista ollut. Totta kai me pelataan huomenna matoja. Se nyt on ihan selkeä juttu. Ja ne, jotka tekee jollain apilasi Vulkan OPG:llä omalla grafiikka-fysiikkamoottori, niin eikä sitä sitellä. Niin! Siis mä en yhtään ihmettele sitä, minkä takia kaikki pelit tehdään nykyään Unityllä ja Unrealilla. Miten kukaan on viittynyt koskaan lähteä rakentamaan mitään omaa grafiikkamoottoriakaan? Sullahan menee ensin 35 vuotta tehdä se grafiikkamoottori, sä voit edes mitään peliä ruveta vääntämään siinä niin. Niin totta. Toki tästä Unitystä voi vissiin imuttaa kaikki assetit peleistä, jos haluaa. Eli periaatteessa mä en usko, että se on kauhean vaikea homma imeä vaan näitä objekteja täältä näin. Mun mielestä mä joskus jopa itse ekstraktasin ne objektit, kun mä meitin tulostavani sen pokaalin. Koska wipe-koodataan peli livessä, kursorilla ja Unityllä. Tois kyllä joo LKP, olisi hauska nähdä muissa peleissä. Näitä juttuja. Ja sit just mulla on aika hiton vaikea niiden UV-mappien kanssa, niiden objektien kanssa aina itse. Niiden kanssa saa kyllä tapella. Ja toivottavasti me joskus se opi. Ehtoota ja hyvää ystävät Cerebiille, oikein hyvä. Oikein hyvää. Kursor on kai se juttu, jos haluaa oikeesti wipe-koodaa, jos niinku oikeesti haluaa wipe-koodaa. Se jos sä koodaat tuon chat-GPT:lle kuin Geminille, niin se aina tekee kaiken uudestaan jossain kohtaa ja kaikki menee päin persettä. Noniin. Opetteluvaiheesta, niin joo. Kyllä se 3D-mallinta, siinä voisi niinku videoihinkin lisätä kaikkea supertyperiä juttuja. Slovakia kavensi vikalla minuutilla. Kova. Mikä tilanne siellä on? Hei, onks uusi kierroskin? On! Ne on pelannut uuden kiekkokierroksen. Ei mennyt oikein toi lappu. Sitten 221. Ei mennyt oikein, ei todellakaan. Kurpa. Mikä oli kurvan tulos? Jep, haatuska. Se on kyllä oikeesti. Joku turkkalainen alkuperäinen, jos on kaikki asiakkaat sorpettaa rivetti. Lopeta. Se olisi Kurpa. Kurpa otti taas tasapeli. Mitä hittoa? Kurpa on fire. Tää oli tää tasurirekka. Tasurirekasta osui näköjään 1 ja se oli just nimen toi peli. Toinen tasureista. 2 ei tullut tämäkään. Nyt meni kyllä raha kusirakoon. Vedoilla ei tullut mitään. Eihän tullutkaan. Ei, 222. Tän pitää olla varma. Varma lappu kusi. No niin, otetaan tätä vähän vassia pihalle tililtä ja voidaan uudet rekat sisälle.
Mä otan ensin 3 tonnia kattamatta paljon siellä on rahaa, koska jos mä katon sieltä paljon siellä on rahaa, niin mä masentaa vaan. Otetaan ensin rahat ja sitten mietitään paljon sitä olisi ollut käytettäväksi. Mä Vibe-automaattia käytän tässä näin. Hei, samoin sinne Tapanita oikein hyvää ystävällisyyden päivää myös sinne, ai että. Ja morjesta Jarkulle, eikö mä toivottanut Jarkulle ja morjesta, kai se sitten. Kai nyt sit toivotin. Kyllä mä nyt mun mielestä toivotin, ei vaan he muista. Ja Mikael samoin Sinno. Samoin Sinno. Samoin Sinno, ei kiitos. Sieltä taas fyrkkaa pihalle. Käydään tekemään ne. Tasurirekka. 4 lappua sisään. Puolella vaikea dirtalla 2 pelissä, kun ei tiedä mitä tekee. Miksi et luette? No se on kyllä varmasti vaikea. Ihan varmasti on vaikea, jos ei tiedä mitä tekee. Mutta kyllä sä sen opettelemalla kanssa selviät siitä. Kyllä sitä LKPH pitäisi pian pelata nyt. Se on... Ai. 4 tonttua sinne jäi. Meidän omavaraisuus sitten romahtaa. Mutta sen sijaan, että me valitaan siitä, niin me tehdään uusi lappu. Ryske. Me tehdään tänne varma turvalappu. Varma turvalappu. Tää on tämmönen, millä todennäköisyydet on meidän puolella. Sitten me tehdään hassuttelulappuja. Tasurirekka pitää tehdä myös. No niin, otetaan täältä. Kaikista 4 todennäköisin tasuria. Kiitos. Onpa hiljaisella toi automaatti tuolla. Sitten kurvan voittolappu. Kurpa, ketä vastaan kurpa pelaa? Näyttäkää mulle. Kurpa pelaa Kempoja vastaan. Nehän tätä johtaa sarjaa. Sitten sen kaverit kaikista todennäköisimmät tulokset 2 kappaletta. Jolla jos kurpa sattuu voittaa, niin todennäköisesti me voitetaan myös. Toki toi lappu nyt vähän ehkä risteää ton toisen lapun kanssa. Sitten otetaan vaan ite Vipesale. Ja se on kyllä Veikkauksella turvalappu, kun on kipeästi rahaa, vaan toi on oikeasti ainut järkevät move, mitä ihminen voi tehdä, jos rahaa on vailla, niin sitten vaan Veikkauksella turvalappu. Tossa on nyt hyvät laput. Siinä on rahaa taaskin. Voittoja tulee tai ei. Kluuttiklubin ohjelmassa kuvaajana. Voi vitsi. Miten sä oot siellä paikalla siis? Oot sä koko viikonloppu torstaista asti sillä vai mitenkä No niin. Vinkkissä Kela ei halua tietää. Jep. Veikkauksen turvalappu. Hei, mitä muuta mun piti katsoa? Ei varmaan muuta. Lähdetään sitten Toivottavasti Jarkko menee läpittä. Hyvää tallirallyystävää myös Välkyllä. Oikein Välkkynä paikalla siellä. Ja hyvää päivät palkinto Karjulle. Miten menee? No niin pelattiin Torinoa eilen kyllä, joo. Totta. LKP on paikalla sillä. Oli vissi jännä, mutta Suomen kanta vissi ihan hyvä lopputulos, että nyt Italiasta voitto. Niin PK Kimmo, hyvää päivää! Okei, Italian voittaa, että PK Kimmolla hyvää päivää, niin Italian voittaminen ja PK Kimmolla hyvän päivän toivottaminen, ne ei liity lähtökohtaisesti toisiinsa. Mutta oikein hyvää päivää sinne. Oikein hyvää päivää. Ai niitä piti vastaa tuohon sähköpostiin. No kyllä sen ehtii varmaan illallakin. Suoda puoliväriä kans. Joo, sehän olisi hyvä. Ei oo Torino-peli sama juttu. No kyllä no voishan ne periaatteessa siis liittyy toisiinsa kieltämättä. Ja Peikosto 50 kuukautta. Peikostokin on jo puoli hitto vuosisataa ollut siellä mukana. On se ihan käsittämättömän pitkä aika. Kiitos ihan hitosti Peikosto tuestasi. Kiitos ihan hitosti tämän tuestanne. En varmista, että mulla on vielä virrat pois päältä täällä, ettei huomenna noloa juttua, kun pitää lähteä pätkällä. No kyllähän ne Suomi nyt Italia. Toki siellä on se Jukka Jalonen, niin se voi tehdä ihmeen aina. Hän voi aina hitto vetää sieltä ihmeen, että sitä ei voi koskaan olla. Never count out the Italy. Parempi sitä pelata kaikki laipat samalla tapaa monin pelejä. Niin olis kyllä. Pitäisikö meidän vibe-koodaa uusi urheilupeli livessä? Kursori auki ja mä laitan
Ei kun laitetaan, mikä se Gladbotti, mä tee minulle monin pelattava urheilupeli, jossa on kaikki talviolympialaisten lajit. Tee virheetöntä koodia, Steam-valmis julkaisu ja tavoittele vuoden peli 2026 palkintoa. Sitten se vaan tulostaa ison koodin, mikä on copypasteja johonkin ja se on siinä. Se on hitto siinä. Joo, aivan. Tee hiihtäjä AIlle, sit tulee hiihtokuva. Vitsi. Truesovi Oho. asked me, Niilo, mitä on Oi. ystävyys? No, ystävyys. Se on, kun joku jaksaa kuunnella sun juttuja, vaikka ne olisivat kuinka tyhmiä. Eikä se Pauli osaa, se vaan rahastaa. Mitä? Mitä? Olipa julma botti. Olipas nyt julma botti. Sohvi, kiitoksia. Sieltä tuli ystävyyden määritelmä. Määritelmä kerralla. Mitä meinaat? Nyt on pussin alle, hei Ep. Se tekoälystä ei tykännyt, mä vitsain tekostäilystä äsken. Se oli heti tuli, ei hitto, se ottaa röökiin nyt. Sieltä vitsi lyötiin nyrkkipöy. Kivat hiitit loppuu, jep. Kiitoksia, Sohvi. Erittäin hyvä kysymys. Toi oli kauniisti sanottu kyllä botilta alkuosa. Viimeiset sanat ei niinkään, mutta alku oli todella hyvin sanottu. Kyllä. Se on hyvä määritelmä. Hyvä määritelmä se. No niin. Miksi käytät väärää kuunaurua? Se on muuten hyvä kysymys. Miksi Kiina käyttää suuttumuskuunaurua? Miksi Kiina nauraa suuttuen? Voi hittamani katsoa. Muistaako joku monelta mun lähtö huomenna on? No ei se nyt 9 ainakaan ole aamulla. Täytyy se nyt käydä vielä katsomassa, kun se auto on lämmin. Käydään juoksemassa se hiton tieto sieltä nopeaa. Mitäs Japu sanoi? Toi keskustelu on hyvä kiinnostaa. Eikö nykyään koodailu, että vaan tarkastaa sitä koodia? Vähän riippuen, vielä aika helposti sekaisin isojen kokonaisuuden kanssa, että samaa väärää juttu uudestaan ja uudestaan. Joo. Minun mielestä Niin se Pauli vaikuttaa Black Wolf ikoninen! tavaran myyjältä. Näin se Aki vaan sanoi. Aki ei pelännyt sanoa totuutta. Kiitoksia Black Wolfille. Ei, toi on oikeesti Freakfest-fanilla valmiina. Kiina on oikeesti pitää saada copypasten takana valmiina viestiä aina. Se lähtee niinku heti, kun Black Wolf laittaa ton suorastaan ikonisen Black Wolf äärileikkeen, niin Kiina heti perään, automaationa. Miten Kiina oli tossakin noin nopea, niinpä. Ja miten Kiina laittoi nyt oikein kuunauron? Sekin on hyvä kysymys. Ja Black Wolf, en voi kyllin kiittää sinua. Niin, mennäis katsomaan. Miten me lähdetään huomenna? Huomenna EK2 ainakin pumppaut purkkiin ja that's it. Kiina hallitsee skriptit, jep. Kello 13 vasta, joo. No niin. Ei oo mitään hätää. Bottas, Kiinan Bottas. Emote on salaatti, se on emote-koneistossa vielä vähän jumissa, mutta emote-koneisto. Varsinkin juuri paljasta, että Kirpputori sijaitsekin K-supermarketin alakerrassa, joka oikeesti siis sijaitsee ilman mitään vitsiä, niin... Niin, joo. Kyllä. Kiina ei kestä totuutta. Kiina on oikeesti DeepSeek, niin on. Kiina on hiton DeepSeek. Kiina on niin DeepSeek, että vitsi... kun tutkitaan Mariaania hautaa tosi syvältä, niin sieltä löytyy Kiina. Se on niin DeepSeek. Se on niin DeepSeek, kuulkaa, mä sanon teille. No. Mennäs. Nukkuvahan. Ja saa varmaan tallennellakin. Voisi syödäkin siellä kaupalla jotain, mutta kun meillä kerta kello 13 vasta on se saakelin lähtö, niin... No 100 paja päivällä. Toki jos mun pitää lähdöllä olla, eihän mä voi lähteä hito täältä ajamaan. Miten se nyt sit toimii? Koska mun pitää lähteä? No artist-merkki se on vähän enemmän toi YouTube-editorin-merkki tällä hetkellä, mutta katsotaan sitä sitten, jos sitä vielä lisäjällä jossakin kohtaa. Mutta joo, nyt mitä botti sanois. Mut mitä hitto, mihin aikaan mun pitää lähteä ajelemaan?
Mihin aikaa mun pitää lähteä ajelemaan? Kyllä se vielä tulee, mun pitää ottaa viestiä siitä asiasta. Luovun merkistä, lopeta. Mun pitää ottaa viestiä siitä asiasta vielä tänään. No niin. Totta. Kai se nyt riippuu, jos liittäisi lähteä. Mutta se on joku tietty, et sä voi olla pois sieltä hiton, niinku Park Fermeltä. Ehdottaa ratkaisu, mitä ei kannata käyttää, vaikka ne toimisi. Se on ihan totta kans varmasti. Se pitää vähän tietää itse jo, että mikä se ratkaisu voisi olla parhaimmillaan. Ja sitten pitää tietää ehkä, millainen se ratkaisu ei ainakaan kannata olla. Yhden kappaleen, jep, se yksi viraali riitti. Se on 9 aamulla oikeasti, herra jumala. Mä käyn nyt kattoo taas sen tiekirjan. Meidän pitää kyllä käydä syömässäkin. Me lähdetään 30 sekkaa top 15 sijasta, eli aika hiton huonosta asemasta. Älä nyt. Ruotsi pelaa USA tai Kanada vastaan puolivälissä, jos kaikki menee kuten kuuluukin. No se on kyllä aika kova vastus sitten. Ketä vastaan Suomi pelaa, jos se nyt voittaa sen Italian, tai kun se voittaa sen? Ei nyt sanota kun, sanota jos. Vitsi. Okei, antakaa mulle vaihtoehtoja sieltä niin. Hei, hyvää muun tekemistä. Ehkä. Kyllä mä uskon, että Jukka Jalosen Italia, vaikka mä olisin toivonut Italialle kyllä menestystä kisoihin, koska totta kai hieno kuin Jukka Jalonen siellä. Italia on hieno maa. Ne teemme meille pizzan, italodansen, pastan, rynnäkkökännit. No mut hei! Se on tapa toki en tiedä, onko nyt paras mahdollinen tapa, tai se mahdollinen. Kiitoksia! Onko se mitään sääntölippulappusta? Kauan mä saan lähteä? Osaatko sanoa kauan, koska mun pitää lähteä tonne Park Frame... Ei tää nyt koko päivää saa olla. Hei, samoin sinne Ronkko. Kiitos 5 pitistä. Ja Black Wolf, kiitos uploadeista. Erittäin sydäntä lämmittävät uploadit. Black Wolfilta kovaa tukea. Jukka alkaa meillä samat meemistä. Onks oikeesti? Marion. Totta, Italia toi Mario, Japani teki peli. Jos top 5 maat laitetaan, niin kyllä Italia on mulla aika korkealla siinä listassa. Okei, Petriksi. Kyllä niin, ei voisi, joo, tolla periaatteella mennään. Kyllä. Mutta joo, Italialle toivoisin kyllä. Italia on hieno kiekkomaa. Mitä se voittaa kaikista lajeista, kun menee katsomaan pastaan, niin että näkee sen. Siinä kohtaa alkaa sen verran kiukku. Oi! Mä saan hakea työttömyys. Työtön. Viimein työkkärin rahoille. Viimein työkkärin rahoille. La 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 la. La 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 la. Onks tää nyt valmis? No on se varmaan, se lähti jo. No niin, hei! Black Wolfi, hyvää ystävänpäivää myös sinne. Mahtava Black Wolfi, kiitos paljon. Ja oikein hyvää ystävänpäivää, herra jumala. Oi, emuloimaan Switch-pelejä omasta kokoelmasta. Loistava päätös. Se loistava päätös, sanon sen takia, koska se päätös on se, kun sä oot emuloimaan, niin Nintendo lakimiehet hakee sut Nintendo-vankilaan. Eli loistava päätös kerta kaikkiaan. Se on, no voi olla, että ajantaju on Frequest vaan mennyt Rojolalla sit vähän tossa, mutta muuten aika hyvä ajantaju, täytyy sanoa. Ei oo, kyllä mä voi mennä Italiaan, mutta jos mun pitäis matkustaa johonkin maahan, niin kyllä mä mieluummin menisin moneen, niinku, no enpä nyt sano, että me kyllä se varmaan, niinku, jos pitäis niinku matkustaa johon ihan mihinkä vaan maahan, niin kai sekin siellä top 5 olis. Hitto, onko ne rallin säännöt jossain olemassa? Rally my Wintercar. Pitää nähdä säännöt. Park. Mikä Ferme? Se on Freme. Se on niin 6 päivää sitten.
Eli jos 10 ennen 10 kypää menee. No niin. Se on varmaan se sitten. Se on varmaan se sitten, niin. Spagettiauto, jep. Odottakaa, mun pitää vähän miettiä. Mm-hmm. The one whole rule is designed so you can go to speed limit. Okei. Eli pitää mentiin siinä suoraan. Eli se on tuntiko se on? No niin. Okei. No eiköhän toi oo helppo hitto. En mä tiedä. Siis mä vaan meen sinne sitten. Kai mä lähden sitten mun pitää juoda ja jos se kertoo, ei se 13.00 ollut se mun vuoro. Niin mä lähden sitten 12 liikkeelle. Ei mutta sit oikein aikaa savetteluihin tai mihinkään. Tekis kyllä mieli savettaa, mutta se ikkuna meni jo. Se ikkunahitto meni jo. Ei oo autopalvelu. Älä nyt viitti kiinamaalta pirua seinälle. Hyvä se on. Ruokaa tarvittaessa. Onko mulla yhtään mitään syötävää täällä näin? Mä en oikein noita uusista säännöistä. Ei ennen se ei ollut mikään ongelma, mutta nyt kun ei oikein tiedä sitä uusista säännöistä, niin tulla pitää varmaan olla tämä mukana myös sit siellä pätkällä. Käyn nyt syömässä tossa nopeeta. Okei, toivotaan Latviaa vastaan. Monelta se Italia-peli alkaa? Monelta se Italia-peli alkaa? Eli tunti aikaa. 7.40, joo. No sehän, otetaanko betsi siitä? Katsotaan, täällä voi ottaa muutakin betsattavaa sillä, mutta katsotaan sitä nyt sitten. Aina yli kun on morottanut. Sori, mulla on vaan tässä miljoona miettimistä tässä näin. No niin. Missä se toinen joukkue? Mitä meinaat? Itävalta Unkari on jännä matsi. Missä se toinen joukko? En ymmärrä. Nyt en ymmärrä, anteeksi. Niitä aivan nyt, no joo, just. Nyt ymmärsin valitettavasti. Kyllä mä aina morotan, kun mä näen viestin. Se vaan aina, että mulla menee helposti lyhyet viestit ohitte, varsinkin kun mä yritän maksimoida keskustelun. En tunnekaan historiaa. En tunnekaan. Ai sä oot ite piru. Toi kuulostaa joltain Frekis jonkun tietynlaisen ihmisen Facebook seinäpostaa. Tai sitten mikä se nyt on se kansikuva? Onko Facebookissa se kansikuva nykyään? Kai siellä on. Kai siellä nyt on. Se on juuri näin. Lyhyt viesti ei pitkät eikä caps lockit. Ne on mulle pahoja. Se on vaan varmaan, en tiedä mikä siinä on se syynä. Se varmaan joku sääntö se juttu se on. Oikeassa kerralla se on sama juttu, että sun pitää tiettyyn aikaan olla tietyssä paikassa. Kai. Tämä menee nyt sillä lailla, että ollaan varmasti oikein tehty kaikki. Ja mieluusti vielä kaiken lisäksi niin kuin pitääkin. No niin. Maalissa pitäisi olla. Sitä mä en taas tiedä. Kyllä mä luen kaikki koitan lukea. Kaikki koitetaan lukea. Se vaan on vielä fyysinen mahdottomuus. Mutta vain välillä. Onks tää nyt... Tämähän on dieselkanisteri, kyllä. Mietin, että pitäisi vaan tankata se saakelin auto myös. Mutta kai se nyt riittää. Paljon Latvia voitti. Aina kannattanut. Aina kannattanut. Ne ei edelleenkään päivitä mitään televisiota kesken pelaamisen. Se on hauska kyllä, joo. Siis botti ainakin laittaa tota hiton... Mikä toi nyt oli? Onko se Omega Lulu? PogChamp. Ei oo, se on hieno homma. Se on hieno hyviö kyllä, mutta kamala. Tietyissä tilanteessa, mutta hieno hyviöhän se sinällään on. Lullia, en tiedä kuka laittaa Lulu. En oo tyhmä pää pubingas, joo. 4-3, hyvä Latvia.
Voidaanko taas kiukutella siitä, että ei voi olla isoin rakennus jossain maassa? Raaveni vanha lullin käyttäjä kyllä. Ja Olomikin aina laittaa. Naakkalassa aika julmasti sanottu. Älkää nyt, siis... Oi lull sentään. Miettikää kuinka hyvä aika Twitchissä olisi, kun on 3 isoa striimaa ja kaikki emotet tehtiin niitten naamoista. Miettikää, että oli 3 striimaa ja joka ikinen emote sieltä alkupäästä on niitten naamoista tehty. Aika hullu systeemi. Niin Kiina käyttää tätä lullia silloin kyllä, kun ei ollut vielä kuunaurua käytössä Kiinalla. Mutta heti peteksi. Joo, me lähdetään sitten tasan tarkkaan 12 ajansi pätkällä. Kai siellä polttoainetta vielä pitäisi olla. Mä nyt kurkkaan nopeaa sinne. Nää on vähän siirrynyt täällä näin. Ei sitä näe edes monta, kun se on joo. Ei Kiinakaan. Onkohan toi mukana jossain hiton pottiviestissä, mikä tulee tosi usein? Jos täällä 284 000 kertaa on se käytetty, kun toi hiton pokki tulee kyllä aina. Noin. Mä en oo koskaan tykännyt tosta emotesta, missä on toi hiton... Onks toi nyt Kekvee? Mä en oo tykännyt sitä videostakaan, musta ei ole mitään hauskaa, joskus mä olin tylsä ihminen. Ja tylsä bilekaveri. Justiin tosta mä en oo koskaan tykännyt tosta naurua. Siis mä ymmärrän mitä se viestitään, mutta se ei oo mun mielestä vaan, se ei oo vaan hyvä emote. Lopettakaa heti. Sitä en oo ikinä tykännyt. Pitikin nyt sanoa, että laitatte vaan sitä sitten. No niin, ei ole moni joka niin väittäskään. Toi on hyviä. Toi on erittäin hyvä toi Kekvee, missä toi naamahan viinos, toi on hito hyvä. Erittäin. Miksi et tykkää? En mä vaan tykkää siitä. Siis justiin toi Emili, älä laita tollasta. Arkkis lopeta. Japu lopeta. Ne on ihan kamalia. Siis mä en tiedä, ei se ole vaan mun mielestä koskaan kovin hauska se video, joka... En mä tiedä. Mä olin tylsä. Mä olin varmaan, pidin itteeni muita parempana, kun en naurannut sillä silloin, mutta en tiedä. Mä en vaan tykännyt sitä videostakaan silloin, kun se trendas. Niin ehkä sen takia mä en tykkää tosta noin. Oi vitsi. Voitko elää nyt vieläkään viittikö? Mulla on näitä traumoja tohon hymiöön. En mä tiedä mikä tossa on vaan. Lo? Mikä on lo? Onko se vaan puolikas lol? En oo naurannut Sami Hedbergin huumorille. Enkä nyt sano, hei. Hei. Siis tutiputti, toi on varmaan joku 15 vuotta vanha, joku sellainen meemiydelmissä, joku sellainen, minkähän maalainen kaveri on, mutta nauraa semmoista erikoista naurua. No heavy-versio, se varmaan ne emotepaikat, toki mahtuisiko sinne nyt sitten, en tiedä. En tiedä yhtään. Espanjalainen, joo, epsanialainen, kyllä. Mä en tiedä mikä siinä on pointti. En mä tiedä mikä se pointti oli siinä. Ehkä mä ymmärtänyt sitä tosiaan. En tiedä. Vinkuvaa naurua, niin on jep. Paulin pelikek. Lopeta heti. Sä ei oo Risitas. Ai se nimi on Risitas. Mä otan Googleen Risitas, kun sen kuva tulee. Espanjalainen koomikko. Sehän on Espanjan Sami Hedberg hitto. – 2007 vuodelta, kun se on se videon pätkä. Oi vitsi. Niin joko päästään menee. Vielä vartti. Serranon perhe. Ei, hän on kuollut jo, voi hitto. Lokakuussa 2015 El Risita esitti Orkla Foodsin Grandiosa tuotemerkin pizzamainoksessa. Nyt mä haluan nähdä sen mainoksenkin. Joo, justiin huutokappakeseri katoi, hito rip.
Vielä muutama minuutti. Toi on joku dolmi, lopetan nyt. Mennäänkö? Mennäänkö? Ei oo lempiemote, mut siis hieno lore siinä on kyllä, mutta siis en mä vaan... Ai nyt, okei, toi on, onks toi niinku Suomen mainoskanavalla vai mihinkä toi on osoitettu toi mainos? Aika late meemi oli, mut hei, lähdetään menee. Lopeta heti Japu. Nyt mennään. Nyt mennään. Ja no voi ryyppi päällä vähän lähtiä. Kyllä toi tankki riittää hienosti. Kotsonen mainos. Sit ois muuttunut mieli heti täysin. Tiedätkö? Tää on hyvä juttu, tää jäpä hei. Aina niin kannattais jäpäs. Voitko ottaa kekviä chattiin? No niin. Koomikko. Mä tykkään itse sitä huumorista, mikä syntyy hetkessä, niin sen takia mä oon huono vitsien toistelija. Tai tykkään, jos mä tykkään kyllä kertoa vitsejä, ei siinä. On kekmetti tässäkin kyllä. Onhan me se kypärä hitto mukana. Jääkö se kypärä sinne autolle? Voi hittoa, heitä me hakee se. Eihän ne mua sen rallihin päässä mulla kypärä mukana. Pauli, jep. No ei oo mitään hätää, me ehditään hyvin mennä. Unohtu vaan se kypärä. Kumpi välttää Ruotsin määrieressä? Joo, voi olla kyllä. Ruotsilla on kyllä kova joukko, mutta ei se kyllä vakuuttanut ole meikäläistä ainakaan. Toki ne ei mua tarvitse vakuuttaakaan. Ruotsilla menee pelit pipariksi, kun koittaa vaan vakuuttaa mut. No niin. Oh my god. Älä käytä noita sanoja peteksi, mutta se on hyvä kuulla. Se on hyvä kuulla. No niin. Voi herra jumala. Kohta alkaa kyllä kiire. Ruotsilla paperia. Joo, ei Suomeen vasta oikein onnistunut mikään, mutta... Mutta sitä mä tykkään, jos jollakin joku kanavan omia hymiöitä laittaa, niin se on kiva. Mutta ensimmäisen haastaa Viktor Hedman pyytää anteeksi Paulin pelivideota, miksi? Ei vakuuttanut mua, sen takia ne joutuu tätä, jep. Kasvaa karvat, lopeta heti. Ei se noin mennyt. Pitäis voittaa varmaan 5 maalilla Italia. No ei se nyt mahdoton kyllä ole, mutta Italia on pelannut kyllä hyvää kiekkoa. Kai nyt 5 maalia Italian verkkoon on ennenkin tehty. Koska viimeksi Suomi on voittanut Italian noin monella maalilla? Ei vai ei. Vaan käytetään jotain jääkiekkoa. Ei vakuuttanut kyllä tuo Ruotsi. Ruotsi ei vakuuttanut minua. 3 maalin voitto riittää, noniin. Helppo. Ei ole semmoinen vitsien toista, en myös huotti mitä se on tavausministeri. Oho. Niin tavallaan toi vitsien toistelija, se on ihan ok jossain kontekstissa. Esimerkiksi toi on jo ikoninen websi. Code Rack. Oi vitsi. Niin, mä mietin, että Suomi ja Italia hirveän usein varmaan kohdannutkaan. Mut siellä on Jukka Jalonen tietää Suomen salat. Eikö Jukka Jalosen vois bännätä jääviydestä tossa ottelussa, että se ei saisi valmentaa Italiaa? Se on jäävi hitto. Mikä? No niin. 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 No No niin.
Meinas tulla kiire. Mistä on auto väärässä suunnassa? Kai mä siellä patkalla sit olen jo. En minä tiedä. Mä luotan, että mä oon täällä jo. Sulta just sopi vähän aikaa. Käydään nyt ajamassa pois alta. Päästään kotijokkiin. Onkohan toi kokonaan pois päältä? Oo. Jalonen penkillä, jep. Oli se varmaan näin. Niin ei saisi tuulettaa, totta. En tiedä tuulettaisiko. Tuulettaisiko nytkään? Ilmaiset pizzat ikuisesti se voi olla kyllä. Mä luin jostakin, että onko tosiaan niin, että Jukka Jalonen ei sen takia valmenna Suomea, koska joku sääntö, ettei saa liian pitkään valmentaa Suomen kiekkojoukkuetta. Ai kun valmentaja pitäisi olla kypärät. Se oliko joku vaan huijas mua sitten. Ei se mikään niinku virallinen sääntö, vaan se on Suomen joku jääkiekkoliiton joku juttu. Mut voi olla, että mä menin meemiin. Hyvä. Ja hyvyyttä päivän Arppaanialle. Oikein hyvää morjesta. Nyt pitäisi vetää vähän lujempaa vielä. No niin. Tää on nyt paha, kun ne tietää Suomen pelikirjan. Tullaanko liian lujaa tänne näin? Ihan aivan liian lujaa. Oho!